Kokoomuksen puheenjohtajaehdokas Jan Vapaavuoren tiimi vastaava Laura Simik. Tervetuloa Porvar TV-haastatteluun. Kiitoksia. Millaiset ovat nyt aivan viime hetken tunnelmat ennen puheenjohtajavalintaa? No aivan huikeet. Meillä on ollut ihan mielettömän hieno kampanja, meillä on upea tiimi ja ennen kaikkea meillä on älyttömän hieno ehdokas. Ja täällä paikalla on ihan hirveän paljon ihmisiä, täällä on hyvä fiilis ja tavallaan se, että kyllä kokoomuslaiset on tulleet valitsemaan sekä Suomelle pääministeriä että puolueelle puheenjohtajaa, että mä en osaa oikein sanoin kuvailla, että kuin hieno on olla täällä paikalla. Että me tehdään nyt historiaa. Millaiset ominaisuudessa Jannessa ovat vakuuttaneet sinut niin pitkälle, että olet ollut valmis käyttämään paljon aikaa hänen vaalityössään? No silloin kun Jyrki ilmoitti ratkaisustaan, niin mä hirveän pitkälle mietin sitä, että kuka mun mielestä on seuraava sellainen ihminen, joka pystyy Suomeen luotsaamaan eteenpäin ja myös kokoomuksen siivittämään vaalivoittoon. Ja Jannen kuntapoliittinen osaaminen yli 20 vuotta, pitkä kokemus kansanedustajana, ministerinä, sekä sitten myös ratkaisut sote-asioiden ja sitten esimerkiksi näiden asunnottomuuden ratkaisemiseksi silloin, kun hän oli asuntoministerinä, niin osoittaa minusta sen, että häneltä löytyy se osaaminen, kokemus ja taito, mitä me tarvitaan. Ja sitten siinä kohtaa oli tavallaan hyvin selkeää ja mä olin erittäin onnellinen siitä, kun Janne soitti mulle ja kysyi, että haluanko mä tätä tiimiä vetää. Ja vaikka mä olin päättänyt aiemmin, että ehkä mulla ei koskaan enää riitä aikaa tehdä kenenkään vaaleja, kun on lapset ja muuta, niin mä vastasin saman tien, että totta kai mä vedän. Että on niin hieno juttu ja upea ehdokas, että aivan niin kuin riemumielin on tehnyt tätä kampanjaa. Olet itsekin ollut aktiivinen Helsingin kuntapolitiikassa. Millaista vetoapua odottaisit Jannelta sitten kokoomuksen puheenjohtajana myös pääkaupunkiseudun asioiden edistämisessä? No oikeastaan sitä samaa vetoapua kuin mitä koko maan niin kuin kuntapolitiikot voi odottaa, että tehdään hyvää kokoomuslaista politiikkaa, kannetaan vastuuta, kehitetään kokoomusta järjestönä. Että Jannella on esimerkiksi ollut minusta hirveän hyvä idea tämä, että miten lähdetään esimerkiksi hyödyntämään tätä kokoomuslaista osaamista ja asiantuntemusta ympäri alueita. Esimerkiksi tätä niin kuin tietotekniikkaa hyödyntämällä ja tuomalla tämmöistä toimikuntalaitosta vähän enemmän takaisinpäin. Et meillä on niin iso osaaminen, että hän haluaa kuulla ja tehdä ratkaisuja sen perusteella myös, että mitä kentän ääni on. Että sekä puolin että toisin, että hän auttaa meitä ja me autetaan sitten Jannea ja kokoomusta kehittymään. Mikä on tuntuma siitä, että mistä niitä ääniä mahdollisesti ropisee kaikista eniten huomenna? No kyllähän helsinkiläiset varmasti omansa tukee, mutta ympäri maata. Nimittäin mä oon sitä mieltä, että kuka muu muka, näin lahtelaisittain Tsiikin hengessä, että kuka muu muka on tehnyt niin paljon suomalaisen yrittäjyyden ja työllisyyden eteen ympäri Suomea kuin Jan Vapaavuori, niin mä en äkkiseltään keksi, että jos ajattelee telakkaratkaisua tai esimerkiksi näitä kaivoshankkeita ja muuta, että kyllä mä luulen, että Jannelle tulee ihan tasaisesti ympäri Suomea ihmisten ääniä, jotka uskoo kokemukseen, jotka uskoo siihen, että osaamisella on merkitystä ja me halutaan sellainen pääministeri, joka on monialainen ja tuntee tämän politiikan teon eri puolet. Minkä teemojen veikkaisit ratkaisevan loppujen lopuksi tämän vaalin tuloksen? No se on oikeastaan, toi oli hyvin jännittävä kysymys, että monessa kohtaa voi olla hyvinkin pienestä ihmisten niin kuin äänestys kiinni, mutta kyllä mä luulen, että ainakin se, että mä toivon, että tämä meidän kampanjan hyvä henki ja osaava ehdokas ja mitäs nämä nyt oli, kiskosta olevat luomutomaatit, jotka kuvaa tätä maanläheistä tekijyyttä ja samalla sitä, että tässä on esimerkiksi niin kuin kiskolainen yrittäjä, joka on tehnyt nämä bioenergialla ja nämä on luomutomaatteja, että tämmöinen niin kuin hyvä tekemisen meininki välittyy ja saa ihmiset sitten meidän kampanjassa kiinnostumaan ja myös äänestämään Vapaavuorta. Työksesi toimit lobbarina edelleen. Millä tavalla uskot, että tämä kokemus on vaikuttanut tähän kampanjan tekemiseen sitten myös? No itse asiassa mä en tällä hetkellä toimi varsinaisena lobbarina, mutta olen toiminut kyllä. Ja se on tietyllä tavalla aika samoista asioistahan on kyse, että saa ihmiset juttelemaan ja puhumaan ja keskustelemaan asioista. Että Suomessa ehkä turhaankin pelätään sanaa lobbari, koska monessa kohtaa voi olla kyse myös siitä, että keksitään yhdessä joku parempi idea, kun yksinään oltaisiin lähdetty tai tuodaan asioita esille. Ja siitä samasta asiasta, että on kyse niin kuin tässäkin, että mikä on sinun mielestäsi se syy ja se asia, minkä takia haluat ja minkä perusteella valintasi pääministeristä ja kokoomuksen puheenjohtajasta teet, niin aika
sama ajatus siinä, että keskustelujen kautta. Niin aivan lopputuloksesta huolimatta vielä tähän loppuun olisi kiinnostavaa kuulla näkemyksiä siitä, että millaista iloa toivot tästä puheenjohtajakampanjasta kaiken kaikkiaan koituvan kokoomukselle tulevaisuudessa. No tästähän on ihan valtavasti iloa jo nyt. Meillä on 3 upeata puheenjohtajaehdokasta. Meillä on kenttä, joka on ihan varmasti sitä mieltä, että tuli kenestä tahansa puheenjohtaja, niin hänen taakseen ryhmittäydytään ja ollaan yhtenäinen kokoomusperhe jatkossakin, että kyllä tämä niin kuin osaaminen ja voima ja myös ilo, mikä täällä koko kokouspaikalla on, niin kyllähän se kantaa aivan pitkälle ja sehän näkyy vaaligallupeissakin tällä hetkellä, että taisi tulla aivan hyvät gallupit ulos tuossa, että huolimatta siitä, että eletään vaikeita aikoja ja tilanteita, niin kyllä kokoomuslainen vastuunkanto ja myös se ilo tehdä asioita niin kantaa. Laura Simik, kiitos haastattelusta. Kiitoksia.